Digitalisaatio tulee varmaan muuttamaan terveyspalvelujärjestelmään paljon enemmän kuin sote. Tämä digitalisaatio mahdollistaa ja tekoäly erityisesti mahdollistaa esimerkiksi meidän oman itsen ymmärtämisen huomattavasti paremmin. Meillä on pian virtuaaliminä. Sä näet itsesi virtuaalisesti killumassa tai kellumassa tuossa vieressä ja näet, missä sulla on vika tai kremppaa ja haittaa. Ja sun on helpompi ymmärtää omaa elimistöäsi ja elimistön toimintaa. Meille tulee varmaan pian myöskin semmosia terveyskioskeja. Sä kuljet skannerin läpi ja se skanneri tulkitsee sun kehon toimintaa ja siinä olevia muutoksia. Ja sä saat sen skannerin jälkeen, niin sä menet kioskiin, josta sä sitten ihan nopeasti saat laatikoista esimerkiksi niin oikeat lääkkeet ilman, että sun on tarvinnut käydä lääkärillä ja hakea reseptiä ja tällaista. Et maailma voi todella muuttua tämän digitalisaation avulla. Kannattaa olla kiinnostunut.